niiden lapset tulisi niin verupeita. Sinne varmaan karva sinne ihan kinkkuja. Se on semmosia etelämiehen näköisiä justiin. Tää on semmoset lehtirastat. Joo, just. Joo. Se värjätä vielä vähän niitä. Vähänkö hieno. Kysit tulis. Mun on Adonisia tulis. Kuule näitä. Kuule näitä. Mikä se eka koira? Oh. Miten sä päätit tämmöseen eksoottiseen retuun? Meillä on tota avermiet. Meillä on niin